Huomenta, huomenta, saakeli. Ai vittu. Kello on... Tuo näyttää 4:30, mutta se on itse asiassa se on 4:15. Ei, 4:20 olisi kun kello. En tiedä, toi jotain 10-12 minuuttia edellä. Niin saatana, kun mun toi... Jalka saatana. Tuolla on tuntuu. En tiedä, saatana. Onks tää nyt 4. vai 5. päivä? Tämmöstä sidettä, saatana. Se on tosta nyt vittu. Niin helvetisti turvoksissa. Kun ei, siis ihan rehellisesti samattuna, niin ei noihin Nokian terveyskeskukseen, niin Nokian terveyskeskukseen, niin saatana, niin ei sinne. Sieltä, kun menet päivystykseen, niin saat venata ainakin joku 4 tuntia aina. Tällä ei oikein saatana pysty kunnolla kävelemään. Mä en pääse edes perkele helvettis viemään roskapussia. Mä en pysty rappusia alas vittu käveleenkään saatana. Se kyllä helvetti. On. Vähän jo turvoksissa tuolta. En tiedä, onko hiusmurtuma vai mikä hemmetti, mutta... No. Se on nyt siinä nyt jotain. Mitä vaan olla silloin? Se on vaan vittumaista, kun... Helvetin vittumaista, saatana, se, että kun ei oo karvasti jalat, joo. On karvaset jalat. niin se on vittumasta se helvetti, kun ei oo taloyhtiössä, tässä taloyhtiössä ei oo hissiä ollenkaan perkele, niin joudut saatana. Joudut perkele kärsiin tällä ja mitenkä sä sitten niin mitenkä jos kävelykepi, tää on vähän niinku siinä ja siinä 50-50. Että pitäis olla kävelykepi tai en tiedä, kyllä täällä jotenkuten kävelee, kusella pääsee käymään ja niin poispäin, mutta mitenköhän se olisi sitten helvetti, jos ei, no mä en pääse saatana edes noita rappusia alas perkeen, alas ehkä pääsen, mutta ylös sen helvetti. Tän jalan takia. En tiedä mihin vittuun se on. Saatana. Ei tää turvoksista muualta oo, saatana. Ei oo muualta. Tuolta se on vähän pientä mustelmaa. Kanta pääs tossa. En tiedä. No, semmoista. No, se on vaan nyt sitten. Se on vain jalka. Ei sille voi mitään. Vittu, onko kantapää saatana turha? Ei. No. Vittu, maista kuitenkin helvetti. En kyllä yhtään tiedä, että mihin se on nytten tämä. Jalka sitten muljahtanut, tai siis rämähtänyt, tai niin, mitenkäs se nyt ottaa. En tiedä perkele. No, se on semmoista. Ei oo. Jaha, se on jo.
mitään. Ja nyt kyllä se tuohon raajaan tulee toi välillä se kipu. Mutta kännissä, no nyt mä oon junnut varmaan 12, no 15 kolia. Raajaan tulee siis se kipu myöhemmin, mutta kännissä sitten ei huomaa. Mutta koitaa tästä. Vittu ku vituttaa. Helvetin Nokian toi saatana. Nokian, helvetin terveyskeskus. Perkele, se ei tiedä mitään oikeesti. Pitää varata aika, saatana. Sitten on jalka varmaan luutunut päin vittuun sen jälkeen. Joo. En tiedä, saatana. Telkkaristakaan tuu mitään. Älypää TV. No, mutta ei siinä mitään. Se on se, kun ei saa nukuttua, se, kun se särky alkaa. Se on. Ja sitten kun ei ole nää saatana yhtään särkylääkkeitäkään, perkele. Ei ole särkylääkkeitä mitään. Toi alkoholi, niin mä laitoin yhden kaljan vielä vakastimeen. On matekosta kaljaa, mutta se on kesken käynyt. Toi on kyllä. Kyllä. Turvoksissa saatan. No, ei voi mitään. Mites röntgenissä kuvaa näyttää? Käyttää kuvaa röntgenissä, mutta kun siellä on niin paljon kiiruksia. No, ei voi mitään. Näihin vaivaisiin tunnelmiin. Moi.